tervetuloa Käsinukke-studioon. Ensimmäisenä vieraana meillä on Pumpuliina Pellava Tupsu. Pumpuliina tulee esittelemään meille sadun Karhu nukkuu pommiin. Tervetuloa, Pumpuliina. Hei! Tervetuloa, Pumpuliina Pellava Tupsu. Esiinnyt sadussa Karhu nukkuu pommiin. Kertoisitko meille vähän roolistasi siinä? Niin. Minähän olen siis niin kuin sadun päähenkilö. Esitän siinä ihastuttavaa pientä pupua, joka hyppelee metsässä. Pupu huomaa, että karhu on vielä talviunilla, vaikka sen olisi pitänyt herätä aikoja sitten. Sitten rohkea pupu... Älähän paljasta koko juonta katsojillemme. Kertoisitko, mitä mieltä olet sadun roolijaosta? Siinähän esiintyy sinun lisäksesi myös karhu ja kettu. Minusta pupu, karhu ja kettu on erinomainen yhdistelmä satuun. Samoilla käsinukeilla voi helposti esittää myöhemmin muitakin satuja. Siinä olet varmaan aivan oikeassa. Kiitoksia, kun tulit esittelemään satua tänne studioon. Aplodit Pumpuliinalle. Seuraava vieraamme onkin hieman erikoisempi persoonallisuus. Studioon saapuu vanha Korppi sadusta Korpin neuvot. Tervetuloa, herra Korppi. Kvaa, kvaa, kvaa. Terve teille kaikille, nuorille ja vanhoille. Kuten huomaatte, Korppi puhuu aina runomuodossa. Herra Korppi, sadussa Korpin neuvot Siili ja Orava tulevat kysymään teiltä neuvoa. Voitteko paljastaa, miksi he tarvitsevat vanhan viisaan Korpin opastusta? Kvaa, kvaa, kvaa. Talvi tulee hirmuinen, hyytävä ja luminen. Siksi viisaan Korpin luo saapuu ystävämme nuo. Ja te annattekin oikein viisaita neuvoja talvehtimisen varalle. Tämä satu sopii minun mielestäni erinomaisesti myös eskariin ja ala-asteen kouluille, kun lapsille kerrotaan eläinten talvehtimisesta. Mitä mieltä te olette? Kvaa, kvaa, kvaa. Mieleen oppi hyvin jää, jos käsinuket esittää. Kiitoksia, herra Korppi. Aplodeja Korpille. Seuraava vieraamme on Kettu Repolainen sadusta Kurre ja Turre huijaavat kettua. Minä esiinnyn siinä itsekin kaksoisveljeni Turren kanssa. Me olemme aivan samannäköisiä ja kettu luuleekin, että sadussa on vain yksi orava. Älkäämme paljastako ketulle asian oikeaa laitaa. Hippuli, mitä sinä täällä teet? Pip, pip, pip. Ei. Kettu on kutsuttu esittelemään satu, ei sinua. Minä tiedän, että sinäkin esiinnyt siinä sadussa ja osaisit varmasti esitellä sen oikein hyvin, mutta tuottaja on kutsunut tänne ketun. Et varmaankaan halua olla paikalla, kun Kettu Repolainen saapuu. Tervetuloa, Kettu Repolainen. Kettu onkin tuttu hahmo eri saduista. Kertoisitko, mikä on oma suosikkikohtauksesi juuri tässä sadussa? Minä pidän eniten suuresta taka-ajokohtauksesta.
Siinä kettu ajaa takaa oravaa metsänhalki hirmuista vauhtia. Tietenkin olisi parempi, jos kettu saisi oravan kiinni ja söisi sen. Niin, sadussa ei tosiaankaan syödä oravaa, eikä myöskään hiirtä, joka esiintyy sadussa. Niin. Kettu jää hyvin nälkäiseksi. Niin, se tästä sadusta. Aplodeja kettu Repolaiselle. Seuraava vieraamme saapuukin kaukaa Afrikan viidakoista asti. Aapeli Apina tulee kertomaan meille sadusta Aapeli Apinan epäonnen päivä. Hei, minä olen Aapeli. Sinä olet päähenkilönä sadussa Aapeli Apinan epäonnen päivä. Kertoisitko meille hieman sadusta? Sadussa päiväni alkaa todella huonosti. Olen hukannut banaanin. Myöhemmin joudun vaikeuksiin elefantin ja leijonan kanssa. Se ei ollut minun vikani, se oli vahinko. En olisi selvinnyt ilman Petro-papukaijaa. Monen mielestä Aapeli Apinan epäonnen päivä on kaikista hauskin näistä saduista. Oletko samaa mieltä? En! Minusta se ei ole yhtään hauskaa. Niin, kukapa haluaisi pudota suoraan leijonan niskaan. Kiitoksia, kun tulit luoksemme niin kaukaa. Aplodit Aapeli Apinalle. Seuraavan vieraamme voi sanoa olevan satuhahmojen aatelija, lohikäärme sadusta prinsessa Helmililja. Tervetuloa, lohikäärme. Tervetuloa studioon. Kertoisitko meille roolistasi sadussa prinsessa Helmililja? Minulla on sadussa hyvin klassinen rooli. Ryöstän prinsessan. Lohikäärmeet ovat ryöstäneet prinsessoja jo tuhansia vuosia. Mitä mieltä olet sadun loppuratkaisusta? Emme nyt paljasta, miten satu päättyy, emmekä koiran tai hevosen osuutta tapahtumissa. Mutta henkilökohtaisesti pidän siitä, että minua ei surmata lopussa. Liian moni satu, jossa olen ollut mukana, loppuu siihen, että prinssi katkaisee kaulani miekallaan. Se on varmaan rankkaa. Kiitos, kun tulit studioon. Aplodeja lohikäärmeelle. Siinä olivat kaikki 5 käsinukkestatuamme tällä kertaa. Toivottavasti viihdyitte seurassamme. Käsinukkestudio toivottaa hyvää illanjatkoa ja mukavia hetkiä käsinukkejen parissa.